Minä olen elämässäni muuttanut yli 30 kertaa. Yleensä kun soittaa kavereille just siinä viikonloppuna, niillä on menoja tai selkä kipeänä tai matkoilla. Olen Patrik. Autan yrityksiä kasvamaan ja kansainvälistymään. Toimin konsulttina, neuvonantajana, hallitusjäsenenä ja sarjayrittäjänä. Meillä oli iso flyygel ja asuttiin kerrostalossa ilman hissiä ja googlasin ja löysin 2 tahoa, jotka pystyy siirtämään flyygeleitä ja näistä M&M teki sen paremman vaikutuksen. Kun ne tulivat sitten meille kotiin esittäytymään, niin kaveri käveli siellä meidän kodin läpi ja kertoi, että tarvitaan 210 muuttolaatikkoa ja me tarvittiin prikulleen 210 muuttolaatikkoa. Se osoitti, että he osaavat hommansa. Me ollaan muutettu 2 kertaa meidän kotia heidän kanssaan ja kerran myöskin toimistoon siirtynyt. Siinä ohessa ovat sitten hoitaneet kierrätyksen vanhaa tavaraa ja kaatopaikalle vanhaa tavaraa. Ja heillä on nykyään myöskin varastohotelli, eli he osaavat kyllä senkin puolen. Kävin kurkkaamassa niiden muuttoautoon, niin totesin, että siellä on niin siistiä, siellä on pehmusteita ja siellä on innovoitu asioita, että on helppo siirtää. Ja meilläkin oli valkoisia sohvia ja kristallikruunuja, biljardipöytiä. Se, että välitettiin asiakkaan omaisuudesta, teki vaikutuksen. Mun mielestä on olemassa 2 muuttopalvelua. On se fyysinen muutto, jolloin siirretään tavaraa paikasta A paikkaan B, ja sitten on M&M-niemi, jolloin muutetaan vanha koti uuteen kotiin. M&M-niemen vahvuudet ovat helppous, siisteys ja osaavat arvostaa asiakkaan tarpeita ja asiakkaan omaisuutta. Suosittelen M&M-niemeä sellaisille henkilöille, jotka haluaa helpon muuton, missä kaikki toimii avaimet käteen periaatteella.